Hei, mä oon Katja ja mulla on täällä Lemon Essential Oil, eli sitruunaöljy. Ja tästä on tullut tosi nopeasti meidän perheen semmoinen lemppariöljy, koska me käytetään sitä niin usein. Ja se on tosi monipuolinen öljy. Meillä on tätä usein muutama pullo aina tässä kodissa eri huoneissa, jotta se on aina saatavilla. Sitruunaöljy on niin hyvä sen takia, että se on tosi puhdistava öljy ja se irrottaa lihan tosi hyvin ja on tosi raikas tuoksuinen. Kuka ei tykkäisi sitruunan tuoksusta? Ja siksi tätä on just niin ihana laittaa aina diffuuseriin. Varsinkin aamulla tämä puhdistaa jotenkin ihanasti taloa ja raikastaa ilmaa. Ja sitruuna on niin hyvä sen takia, että se toimii tosi hyvin muiden öljyjen kanssa, eli sä voit diffuuseriin yhdistää esim. Piparmintun kanssa tai villiappelsiinin kanssa. Siivouksessa mä tietenkin tykkään käyttää tätä tosi paljon. Mä tykkään pestä sillä lavuaarit, lattiat, joko niin, että mä laitan suoran tippan johonkin rättiin ja pesen sillä lattiat ja pinnat, tai sitten laitan useampi tippa johonkin siivoussuihkepulloon. Ja tätä voi käyttää myös astianpesukoneessa pesemään astiat. Voit laittaa tippa sinne astianpesukoneeseen mukaan ja myös pyykkien mukaan. Kun peset pyykinpesukoneessa, saat laittaa tätä muutama tippa siihen pyykinnesteen tai jauheen mukaan. Puhdistaa ihanasti ja tietenkin jättää ihanan tuoksun niihin pyykkeihin. Keittiössä myös tämä on tosi hyvä pesemään. Puhdistamaan marjat ja hedelmät. Eli mä tykkään laittaa ison kulhoon vettä ja muutama tippa tätä. Ja mä oon itse asiassa tosi ihmeissään siitä, kuinka hyvin varsinkin marjat puhdistuu sitruunaöljyllä. Ja aamulla mulla on tullut myös sellainen ihana rutiini. Aina kun mä herään aamulla, mä tykkään tätä laittaa mun juomaveteen ja juoda sitä heti herätessään yksi tai kaksi tippaa isoon vesilasiin. Ja siitä on tullut niin ihana rutiini, että mä en voi enää aloittaa mun aamua ilman tätä mun sitruunaöljyn vedessä, koska tää on jotenkin niin tämmönen puhdistava öljy ja tosi hyvä myös keholle, kun ottaa sitä sisäisesti.